miltä turvallisuus näyttää tai mitä on turvallinen muotoilu. Mitä enemmän me nähdään, niin sitä enemmän me tiedostetaan ja ymmärretään meidän ympäristöä ja osataan reagoida asioihin. Muoto tulee olemaan sellainen, joka näyttää yhtenäiseltä massalta esimerkiksi. Mutta sitä lähempää tarkasteltuna se onkin koostuu näistä pienistä yksilöistä niin sanotusti. Our process is, I think it's quite, we are sort of thinking a lot first. And then we question why. For who are we making it? Et mitä se lisäarvo on? Siinä on ehkä semmoinen enemmänkin tämmöiseen kestävyyteen liittyvä asia, että ja tietysti tähän kaupunkilaisten liikkumiseen liittyvä, että ei se vaan jää yhdeksi teokseksi, joka sitten hävii, vaan se leviää oikeastaan eikä häviä ja jatkaa sitä elämistään tämä teos sitten kaupunkilaisten kantamana. Crystals is way more pragmatic in a certain way. Things have to work. I'm a dreamer. I think everything is possible. And of course the goal of the whole project would be that there comes a discussion about safety. And that people talk about bike lights and they start remembering and the importance of lights. This discussion is way more important than the whole installation.